Kassialma liikenteessä. Pitääkö alkaa heittää? Jep, ei olla vielä lentokentällä. Ai niin, joo. Meillä on höitä ollut nauramaan. Pariis ja Pariisista. Nyt mä vähän luntaa. Antaa pyöriä vaan. Niin joo, mä olin kirjoittanut vissiin kai tänne junan, kun se oli vielä niin vanhaa tekstiä. Ai niin joo. Mut joo. Mä en tiedä joku ihmeen lipun. Kohta se pommi räjähtää. Olemme uusilla mailla. Mitäs nyt suu pannaa? Tässä me ollaan. Meillä on kattaa pystyy. We finally arrived at the world's end. Nyt se loppuu. Äänestäkin jo kuulee. Ja sitten seuraa hieman yleisiä. Vedetään sua uudestaan. Mä en ole ollutkaan valmis. Jumalauta, kun tuo kurkku on kuiva. Niin laukut lukitaan ja tää on kyllä arentaviausta. No niin Erik, miltä se Lontoon leipä maistuu? Leivällä. Mikkä mä sanoin? Eilystä taikka halveksuntaa. Mä itse asiassa sen verran voin sanoa, että en ois pitänyt selittää se aikaisemmin, mutta tuulimyllyjen luvattu maa, joka sisältää... Come to your country. Very poor where I come from. Not a lot of things, not skyscrapers such as this. Very strange to me. Welcome to Doncaster. What a shithole. Yeah. Pretty much. How you doing? Ensivaikutelmat Nottinghamista. Tyyppejä oksentamassa kadulla. No joo. Ihan kiva pikkukaupunki. So how offensive would it sound if we go to a local bar and we go, hello, if us couple of chaps would like a pint of beer, would you care to give us one? Hey mate? How offensive would that be? I mean, it could go either two ways. Do either just gonna be like, oh, whatever, these guys, you know, a couple of Greece guys in here, or are we gonna get punched in the face and chucked out? Other one. It's a roll of the dice. Tämmöstä ei löydy täältä mistään. Tällä me saadaan rahaa junalippuun ja me päästään vaikka sitä dekkoille. Sinne meni meidän matkarahat. Millä me nyt päästään Davin luo? Varmaan kävellä. Yeah, absolutely. Okay, tell me what, hold your finger up. When you put your finger down, I will start, okay? Free promo. Fantastic. Sadly, no one is gonna see that, but we're not that known. What was it? What was the name? Täältä lähdettiin liikenteeseen, lennettiin tänne, sitten mentiin junalla tänne ja nyt ollaan täällä. Ja huomenna takas. Semmonen reissu. Jossain käytiin täällä. No. So yeah, between the blue lines, you can try to pronounce this word. This is all one word. Okay, so we've got Lenotoseken Sukabin Multiki Puka Magni Kuko Wululupsliopski. Lentokone, suihkuturbiini, moottori, apumekaanikko, aliupseerioppilas. Come on, it's not that hard. Yeah, that's exactly what I said. Come on, finish the simple. Siis, niin. Lentokone, suihkuturbiini, moottori, apumekaanikko, aliupseerioppilas.
Great words to learn. Ayapi Tayane Tai Dynexis. You see, that is a proper example of how different English and Finnish are. Yeah. Because the way you pronounce that word is hyppytyynytyyditys. It's almost like dance. It's like singing. Pretty much. Maamerkkejä ja hienoja monumentteja, mitä kaikkea muuta nähtävää, kuten nämä postimiespatelaatikot. Nää on katukuvassa jotain. Miettiä. National treasure. Hail to the Queen, baby. I've got nothing. I've got nothing to say to that. Just remember, try not to puke, try not to puke, try not to puke. Yeah, when he said super, I was kind of expecting. Worried. Yeah. Not so super after all. I was expecting my taste buds to be assaulted. I myself haven't actually had those specific ones. I've eaten some other ones that are similar, but not But not these this one. specific. Even you won't try your own local delicacies. Mä odotan tää yksi. Joo. Saka tää toinenkin vielä, niin ei tuu karate chopattua päähän. Ja Tämän pienen vierailun aikana olen täysin pärähtänyt tähän kaupunkiin ja näihin ihmisiin. Ja onko se välttämättä mikään ihmekään, sillä vedetään alusta. Mennä sanoa, että tämä kaupunki. Juu, Tapalava. KMFDM on tietenkin lyhenne, mikä tarkoittaa... Tää on se osuus, mikä mun täytyy luntata. Kein Merhid für die Mitglied, mikä karkeasti käännetettyä tarkoittaa ei sääliä enemmistölle. No pity for the majority. Yleisen populan silmissä, korvissa. Alright, Scarecrow. Plant the explosives. Ja siinä kuvataan ranskalaista televisiota. Taas joku tullut meidän apajille. Miten tässä aina käy näin? Idylliset maisemat. Joo, näköjään tosiaan ainoat, kello oli tää kuvaaminen täällä ideana. Eikö se Erik? Niin, tossa on yksi tosiaan oikealla ja sitten tossa mun takana on yksi vielä. Wir haben Influencer. Dave, I think I told you to stop hanging around at places like this. I just want to see some titties, okay? The strip club was closed. Anna pyörii vaan. Joo, jatketaan vaan. Ja yritän vähän funtsia, että miten pitäis niinku anna pyörii vaan. Joo. Ja nämäkin elektroniset hilavitkuttimet ovat varmaan jo kaikille ikävä kyllä tulleet täysin tutuiksi. Koska jopa meidän rakkaassa koti-Suomessa, koska kuulee, ja katsotaan vedetään. Ja liikkumisesta sen verran. Tällaisessa Pariisin kaltaisessa ja liikkumisesta sen verran, että tällaisessa Pariisin kaltaisessa Peri-eurooppalaisessa. Tää on itseasiassa... Voidaan toi tulee. Ata pyörimään. Joo, käy. You can explain it documentary style. So it was around this area a few years ago when Julia Knack from the Forums was visiting the UK. And we came out to a bar drinking one night. And on our walk to get a taxi, we was walking just down here. At this point, we saw a woman drag a man from the bus stop into the alley. So we went to investigate, as you do. Then, we came around here and we looked up there. And it was just behind those bins there. The guy was stood there and a woman was on her knees, pleasuring him.
jälleen lisää yksi kappale Pariisin nähtävyyksiä, joka on varmaan nähty jo muiden puolesta. No, mitä se täytyy sanoa? Jatketaan vaan, mennään uudestaan. Joka on nähty jo varmaan muidenkin edestä. Mitä mä olin oikein miettinyt? Joo. Ja siinä on yksi kappale lisää Pariisin maailmankuuluja nähtävyyksiä, joka on nähty jo... Vedetään... Nyt mä muistan. Ja siinä on yksi kappale lisää Pariisin maailmankuuluja nähtävyyksiä, Riamukaari, joka on nähty jo meidänkin puolesta muiden edestä. Mitä mä oikein äsken? Sitten joka kerta kun mä pääsen, muut ovat nähneet sen jo meidänkin edestä. Tämä näkyy jälleen kerran yksi Pariisin... Nyt tää on jotenkin tosi hankala. Ja taustalla näkyy yksi kappale lisää Pariisia. Miten tää, mitä me uskomme, että muut ihmiset ovat nähneet sen jo meidänkin edestä, jotta me jatkamme matkaa? Mä tulinkin takas. Erik, mitä täällä tapahtuu? No paska juttu. Kattelin vaan tossa, kun otin sen irti vaan, että täällä on vieläkin liikaa. Se olikin näköjään linnun paska. Ei ollut vaan huono pesukone. Ei. No jumalauta, tämmöstä tää reissaaminen välillä on. Niin, varsinkin täällä Britanniassa on huomannut myös erilaisissa paikoissa. Joskus käy paskamäen. Literally, this is like a common thing in the UK. You just see people pissing outside all the time. Yeah. It's fucking weird. Okei. No niin, mennään vaan. Joo, meillä on kortti. Sitten maahdutaan tänne. Jep. Se on tossa alhaalla tänään se lukee. See. Joo, sä slide it. Päästäänkö me sisään? Vai ei se varmaan meinaa mitään tällaista? Vai onko? Vedät sitten kokonaan alas. Se on muuten tossa. No mielenkiintoista. No. Ei se vaan otti varmaan ton. Siinä mennään. Juu. Kato kun se vaan heräsi noista napeista kohan. Mistä tää oikein toimii? Onks tän näin ammattitasosta? Ees päästä meidän hotellihuoneeseen. Joo, käy. Lautaperäti toimi. Tosi kuten se toisen hotellista. Onto Middle Hill. Where are you taking us? I have no idea. I want to get out of this car. I'm being kidnapped. You stay where you are, goddammit. Dave, where did you take us? I've taken you to somewhere dark and dingy. Where are we? It's not this way. We're on an adventure. We have no idea where we're going. Maybe this one? And we're back at the bus station. This is like a maze. Finally, we made it out of there. Alive. Somehow. Täällä katutaide paistaa monissa eri muodoissaan. Tuokin graffiti varmaan käyty heittämässä. Vedetään uudestaan. Jumalauta kohtaisi. Käy. Yes. Ja siis menas etiketti kameraan päin. Ja perkele kun kuohua! Siis fakta on vaan se, että Saksassa ei oo pahaa ruokaa. Täällä on pelkkää hyvää ruokaa. Täällä on herkullista olutta, erinomaisia pretzeleitä ja helvetin hyviä makkaroita. Se kävi vähän odottamattomasti. Oi. Villipiknikit. Se, kyllä. So what kind of torturing device is this? So, this is a torturing device for your anus. As you can see, it's a giant butt plug and Good lord.
siinä ne nyt... Vedetään vielä uudestaan. Ja siinä se nyt sitten on koko komeudessaan. Eiffel-torni. Mun täytyy vähän funtsia. Annetaan olla vaikka vähän tilaa myötä. Älä tee no, sä et tehdä turistilta. Älä tee no, ei saa tehdä. Jäädään kiinni vielä. Ai saa sinä paska. Joo, okei. Siis pakko myöntää, että tää on kyllä tää Frankfurtin reissu odottanut omat ylitykset ihan täysin. Ainut mikä olisi parantanut olisi, että oltais tullut tänne Oktoberfestin aikaa. No, seuraavalla kertaa. Voidaan vielä vetää toinenkin. Siis pakko myöntää, että on kyllä yllättänyt omat... Vedetään kiurusta. Käy! Se on Kusolla. Juu. Mä en tiedä susta, mutta mulla meinaa rakkohaljota. Se menee maa. Missä me oikein ollaan? Mistä täältä pääsee pois? Se on hätäkäynti. Onko muka? Onpa hämmentävä. Ovessa luki vaan SOS. Se on työntekijöiden WC. Ei meitä sinne päästä. Voi hitto. Missä me nyt käydään Kusolla? Joku mersuun vasten. Me ollaan hukassa. Me ollaan niin hukassa. Dave, it's okay to admit that you don't know where we're going. I know where we are, damn it. That's a real situation. We'll be waking up tomorrow morning. Shit, we missed the train. Voi vittu, on meillä tässäkin saatana turistiopas jumalauta tyyppi tiedä yhtään mihin me ollaan menossa. Me ollaan täällä jo varmaan 3. kertaa hukassa näillä Nottinghamin kaduilla. On tämäkin reissu jumalauta. Jopa kaikki joudun auttamaan tässä. Trust me, I wasn't saying anything, nothing unpleasant about you. Just singing your praises. Nothing about your navigation skills of that sort. Ja tässä Eerikki ulkomaalaisessa WC:ssä. Se otti sen velotuksen sitten kumminkin. Sä saat sen lipun. Plus sitten syöttää sen tohon toiseen masinaan. Taka sitten varoja nyt siitä hallitta. Mä otan kaiken raskauttavaksi materiaaliksi talteen. Sitten täällä mennään ykköseen. Joo. Saiko sen lopulta pelittää? Ei mä tulin taas alta. Joo. Se olisi semmonen se olisi vissiin kai saman tien kun maksaa, niin menee vaan läpi siitä ja sit ottaa sen kuitenkin. Se on semmonen... Niinku sanottiin ja koitin painaa sitä, mutta ei se halua. Se on semmonen ulkomaalainen... Luki, että joo odota hetki, piste varten ja miten nyt helvetin paskaa. Ulkomaalainen WC-kokemus. Mua ärsyttää aina kun tekniikka ei toimi. Joo. Ja taas kerran ollaan jossain hukkateillä. Eri kommentit. Joo, mä en tiedä missä me ollaan. Koko ajan mennään vähän ympyrään. Joo. Mennään näitä maisemareittejä, otetaan vähän oikoreittejä. Kaikki käy. Dave, you care to give us information on as for where we are at the moment? Where the fuck does it look like we are? You in the UK, you on the fucking top, right? I've got this dumb bitch, this fucking Google shit's telling me where to go. We're fucking lost. Time for another scenic route. Tässäkin. Joo, mikäs niinku Eerikki sun mielipiteet tästä meidän hienosta hotellihuoneesta, missä pistorasia iskee vähän kipinää ja sitten kun pistät 2 valoa samaan aikaan päälle, niin täällä alkaa sitten strobovaloefekti. En tiedä kuinka hyvin se tähän kameraan näkyy, mutta... No. Mitä nyt välillä vähän sykkii ja välillä ei. Joo, se on samalla tavalla kun ranskalaiset tekee autoja niin kuin sitikkaa, niin en osaa siinä tehdä sähköä, niin ei näköjään näissä valastuksissakaan. Näinpä. Ja vielä kerran 1 5/5 hotellikokemus. Joo. Ja ganja haisee. Ja hyvä musiikki soi. Tai kun voit sanoa vielä sekin versio, että siinä se näkyy Citroen on paska-auto. Siinä se näkyy, että Citroen on paska-auto. No.
Sitten kävelään vielä näitä roskiksia päin, niin se on hyvä lopetus. Se kuuluu tonne. Too fast, too furious. Yeah, give it some gas. Yep, I'm broken. Here we have the professional driver. Yeah, totally. So, on this machine, which side of the road are we driving on? The right side or the right side? I'm gonna be honest, I have no idea. Just put the pedal to the metal. And the money in the machine. Essentiel sur du temps. Il faut commencer au plus vite, prise de fonction d'Emmanuel Macron. Le numérique, etc., mais pas le retour des emplois industriels. C'est vrai que cette inflexion, elle est encore aitoa paikallista autoliikennettäkin aika hyvin. Et quand on regarde, soit en France, elles ne partent plus, ce qui serait déjà pas mal, ou est-ce qu'on reste... Tää on kyllä hyvin mielenkiintoista, kun täällä on niinku liikenteessä rekkoja väärinpäin tiellä ja sattumanvaraisia tienpätkiä suljettuna. Tää on tätä aitoa paikallista autoliikennettä. Täällä on kyllä vähän bensaa suonissa tällä meidän kuskilla. Le fait de relocaliser en France et en Europe. Oui. À tout à l'heure. Mikäköhän tää kuvio niinku tässä nyt oikein? Meidän taksikuski lähti vaan menee täältä. Ja laittoi ovet lukkoon. Onko tää nyt niinku joku kidnappausepisodi, mikä tässä on käynnissä? Hirveän kuski meni. Lähtikö se käymään jossain satana kaupassa? Hyvin hämmentävää. On. Si. Thank you. Taas tallapohja. Tää on aikamoinen rallikuski tää meidän taksikuski. Tää on joka yö. Koitan nyt nukkua tässä. Vanha prätkä yrittää startata. Vanha moottori saa aina käyntiin. Erkki, kiinnostaisiko sua pikaseen käydä dippaamassa tuo vihreässä vedessä? No noin uimahdushotellilla. Ehkä toista. Näyttäis varmaan mukavan viilentävältä tähän helteeseen, eikö se? Näetkö sä Erkki, kun niillä on toi vesipiippu tuolla suussa? Normaalisti lentäis oksennusta sieltäkin, mutta nyt ei lennä. Tällä torillakin varmaan myydään vähän erilaisia vesipiippuja. Tää on kyllä kaunista tää taide. You mean that was it? Money well spent. He was just too fast and too furious. It was all about family. We are family. Hei, mä löysin mun... Yeah, look at him smile, look at him smile! Mä löysin mun keittiöveitsin. On my kitchen knife. And Erik, your alcohol shot set over there. It's getting real. Yeah, you're good to go. Eiku hei joo, mä menen näin. Uskomatonta, kyllä se mahtuu sinne. Tää on kyllä aika lämmin. Joo, tuu pois sieltä. Tää on nähty juttu. Yes. Käy vessassa ryppäämässä se sun olut. Käy äkkiä siellä pyörähtämässä. Menen sinne vessaan ja siinä. Niin, katoot sinne hetkeksi aikaa. Meet invakoppiin. Se olisi yksi keino. Ja sieltä se Eerikki tulee tihutöistä saniteettitiloista. Mitä sä olit se oikein tekemässä? Ei mitään. Mihin sä sitä töölläkin hävit? Se sinne. Aivan. Breaking the law, breaking the law.
Minkä takia te teette näin? Te saatana jummetut. Minkä takia? Tämä on turmelusta, tämä on inhoa, tämä on pelkoa. Joo, ihan viru hyvä oli. Noniin, ja. Minkä takia toi stop-valo näyttää ihan jumalauta palleelta ja munalta? Miten sä... Onks tää joku sisäpiiri juttu? Aika seksististä. Joo. Hyvin mielenkiintoista.